Kotimaa Vietnamissa. Mistä olet kotoisin? Mistä olet kotoisin? Mä oon kotoisin Vietnamista. Mä oon kotoisin Vietnamista. Onko siellä vuoria, järviä, jokia, rantaa, metsää? Onko siellä vuoria, järviä, jokia, rantaa, metsää? Vietnam on todella monimuotoinen maa, jossa on paljon erilaisia maisemia ja ilmastoja. Maassa on myös paljon jokia virtaavat laajoilla suistoalueilla. Rannikkoa pitkin löytyy kauniita rantoja, erityisesti Keski- ja Etelä-Vietnamissa. Millainen ilmasto siellä on? Millainen ilmasto siellä on? Ilmasto Vietnamissa vaihtelee alueittain. Etelä-Vietnamissa lämpötila pysyy ympäri vuoden yli 20 celsiusasteessa. Kuinka paljon ihmisiä siellä asuu? Kuinka paljon ihmisiä siellä asuu? Vietnamissa asuu noin 99,5 miljoonaa ihmistä. Kuvaile sinun kotimaan lippua. Kuvaile sinun kotimaan lippua. Vietnamin lippu on punainen ja sen keskellä on suuri keltainen tähti. Mitä kieliä sinun kotimaassa puhutaan? Mitä kieliä sinun kotimaassa puhutaan? Vietnamissa puhutaan pääasiassa vietnamia, joka on maan virallinen kieli. Mikä on vuoden tärkein tapahtuma, juhla sinun kotimaassa? Mikä on vuoden tärkein tapahtuma, juhla sinun kotimaassa? Vuoden tärkein juhla Vietnamissa on TT, eli vietnamilainen uusivuosi. Se on suurin ja tärkein juhla, jolloin perheet kokoontuvat yhteen juhlimaan. Kerro jokin hauska, mielenkiintoinen tai erikoinen asia kotimaastasi. Kerro jokin hauska, mielenkiintoinen tai erikoinen asia kotimaastasi. Yksi mielenkiintoinen asia Vietnamista on sen monipuolinen ruokakulttuuri. Vietnamissa on paljon erilaisia herkullisia ruokia, kuten pho-keitto, banh mi-leivät ja kevätrullat. Mitä haluaisit tuoda sinun kotimaastasi Suomeen? Mitä haluaisit tuoda sinun kotimaastasi Suomeen? Haluaisin tuoda Vietnamin herkullisen ruokakulttuurin ja ystävällisen ilmapiirin Suomeen. Kuvaile sinun kotimaata muutamalla sanalla. Kuvaile sinun kotimaata muutamalla sanalla. Vietnam on kaunis, monimuotoinen, vieraanvarainen ja historiallinen maa.